Terve! Terve! Älä säikyttele! No mitäs, merimerkki täällä heiluskelee? No mitäs, me on vähän urakoissa. Siltä näyttää, mitä sä tiedät? Vähän lunta irrottele, jos niin vois sanoa. Kato väli, sinulta opin. Kevyt kola. Kevyt kola? Tää on hieno peli. Ja urakka joutuu. Haluatko kokeilla? En! Vielä he kertomaan muille! No mie tuun kuuntelemaan.